tultiin taas vähän odosta suunnasta. Tykkitori täällä. Pääsi kyllä yllättämään. Sitten Juliannalta jäi varmaan muuten jotain kivaa. Tää luutata ihan loppuun asti. Se on about tuolla nokan osoittamassa suunnassa. I have the higher ground now.
not. Se luoti tiesi paikkaansa. Eikä nullifireitakaan tarvinnut käyttää. I'm feeling just fine. Edellisellä kerralla voitin kans ton pelkästään apumalla tarkemmin. Aha, toi on aika hyvä päivitys mut eetteriin. Mutta se vaatii aika ison määrän erilaisia aseita. Kolme samalla kertaa. Aika hyvin. Okei, nää täytyy infiusata. Noin. Mä en oo kyllä tuon Charlien tappamiseen vielä keksinyt mitään semmoista hienoa tapaa. Eli niin kuin täytyy vaan hiippaa sinne ampua kaikki huonolla säkellä. Se kai voisi olla, että niin kuin sen tietokoneen saisi jotenkin hakkeroitua. Vahva ehkä. Yleensä näissä tuppaa olemaan niin kuin jotain helpompia tapoja tehdä tota noin niin kuin asioita. Oliko keskustelua? Ei tullut keskustelua. Paitsi että nyt mulla on mun karen siis mukana, eikä... Tää meni vähän hankalammaksi, mulla on väärä tässä näin. Daamiskii. Kyllä mä menen näkymättömänä sitten tänne. Läpi. Nämä on vähän vaikeampia, kun tulee sählättyä näiden nappien kanssa. Niin. Good.
with the oxygen pump. The band on next is Betty and the Bubble Blasters. See you tomorrow. Huh? I can't win. Stop. Mä oon aika hyvin saanut jallitettua ne kaikki. Tiedosteeres. Shit, see that down there? Don't get greedy, Colt. Okei, täällä oli nauloja sentään. Pistetty. Niin näin pääsi tänne tietoon huoneeseen. What the? It talks. You know I want to break the loop. Tietoinen muistaa. Master Charlie made 2-bit with bioprocessor for ultra smart storage. Is that a piece of brain? So, what do you do? 2-bit system manage for conditioned attachments, a Master Charlie game. Also broadcasts to whole Black Reef through public address horns. Maybe you hear them. They're my favorite. Got some new commands to try on you. Jupiter loves commands. So, 2-bit, I need you to evacuate the whole building. Evacuate? Why dumb gameplay? I don't know. The invader brought a virus or something? Twist plots. Master Charlie will sparkle hard. Warning. All personnel advised. Evacuation is go. Now, exit building. I repeat. Now, exit. Okei, nyt se lähti. Ensimmäinen pommi. Toinen pommi. Tää oli,
player next playthrough. Game over. Hey, ha ha ha. Kaasuvarella. Se oli vähän tulinen nimi kyllä. Okei, eetteri pitäisi vielä päivittää. Sainko mä joku mielenkiintoisen? Aaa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 
Swapper ja Riitsi. Laittaa paikka jonkun toisen kanssa. Ja kauemmas. Tämmöstä grindiä. Me alettais olla aika valmiita sen jälkeen, niin kun yrittää niin kun pelin päättämistä. Endgame lähestyy. Okei, tuo kaasupistoli näköjään toimii myös niin kuin Juliannaa, mikä on tietysti ihan hyvä juttu. Haulikos tässä sai viimeksi. Thank you.
ending? As usual. Jaha. Hetkinen. Tipahtiko se mereen? Pahos. Hyvää päivää. Toimii se näinkin. Okei, niin mä sain 2 näitä. Okei, niin ne katoo, jos mä oon näkymätön. Tääkin on aika kova. Alkaa varusteet olla ihan kunnossa. Niin voisi ruveta miettimään niinku sitä. Operaatiota, että niinku kaikki hengiltä. Hyvä. Tähän on itse asiassa hyvä päättää, niin jatketaan sitä periaatteessa loppupeli sitten niin kuin ensi kerralla alkaa. Näin nyt päin. En tiedä, pystynkö huomenna pelaamaan Dark Soulsia. Kova yritys olisi. Saa nähdä, miten on tänään taas liikkeessä.